No niin, pikkulauantaita vaan. Huomasin just, että samppelin ruukus niin on pohjassa reikiä. Sieltähän valuu kaikki vesi tuohon pöydälle. Tai mihinkä nyt sitten valuukin, jos kastelee liikaa. Niin täytyy siihen liimata tollanen... Kuuma liimalla liimata tommonen juttu tuohon. Aluslautanen tuohon. Alle. Ja ei ainakaan valuta kaikki vedet lattialle. Typistää se meinaa roikkumaan toho. Pistää sen tonne roikkumaan. Jossain vaiheessa siirtää sitten parvekkeelle. Tuollaisen koukun laitoin tonne, niin saa sen sinne. Sinne tästä tieltä pois. Joo, tuli käyttöä tuolla paskatokossakin taas vähän soppailemassa. Pitää saada ruukkusoraa tonne vähän, ettei noita harsosääskiä tulisi niin paljon. Tollanen osu silmää. Ei ole vielä yleismittari. Nyt on tällainen yleismittari sitten laslollakin. Vaikkei laslo saisi käyttää tota. Sitten vähän kahvipullaa. Ruukkusoraa. Meni varmaan puoli tuntia sielläkin kävelessä, että löytyi taas. Oli taas vaihtanut paikkaan. Oli siellä ulkona kaikki ruukkusorat. Ei ollut enää sisätiloissa, niin kuin oli edellisellä kerralla, kun kävin. Mut joo, se olisi keskiviikko. Toi täytyy nyt liimata toho. Tossa se nyt on se. Tämä, tuo. Joo, tuo siinä taas. Joo, tuohan tässä taas porailee ylimääräisiä reikiä, kun ei se nyt ollut hyvä tuossa nurkas. Saatana. Ötökkäpyydyksen pitää tossa samassa paikassa. Alkaa nyt tossa. Tossa on nyt torruukun amppelin paikka toistaiseksi. Nää mahtuu tähän. Saa tähän vähän enemmän tilaa. Nostaa tuon kahvinkeitin vaikka tuohon. Tällaista. Ei muuta kuin hyvää pikkulauantaita kaikille. Huomenna alkaa varmaan vappu. Näihin kuviin.